Toinen lähti jokseen kauas. Kobe! Toinen on jossain tuolla. Onks näin kiven takana vielä? Ha! Kobe! Toinen on tuolla. Jep. Jep. Kauan tuli. Joo joo. Hello. Jätkän nimi oli vielä Kill on Sight. No niin. Suora edes. Ota riski bisneksi. Anteeks mitä? I usually carry maximum one of each nade. Okay. Nice. fucking sexy, nice. Oh my god, no, next. Yeah, then did you follow? What's going on? Ei mulla mitään VH-ta. Shut your bitches up. And that's how we play Ring of Elysium.